Eikä ole ollut 4 vuotta nää Sierran kengät. Jos katsot, että on nähnyt vähän maailmaa. On nähnyt vähän maailmaa. No niin Eetu, mihin ollaan tänään menossa? Vikaa joelle, avataan perhokausi ja lähdetään katsoa, onko siellä hankikorria ja onko joet ylipäätään auki ja kalaa liikenteessä. Käydään kokeilemassa. Taimen! On taimen, hieno kala. Mahtavaa. Komea taimen. Oh. Ensimmäinen reissu ja heti luonnon taimen. Oikein hieno kirkas kala. Sinne meni kasvoon. Jaa! Nice. Perhokausi avattu. Ja heti taimenella. 39 senttiä. Tuosta poolista tuli kauden ensimmäinen taimen. Näillä lähdettiin liikkeeseen 2 perholla. Jäniksen karva nymfi oli keulassa ja ruskea liitsi mustalla häkilällä kultakierteellä. Tää on ollut kyllä hyvä varsinkin taimenille näin alkukaudesta, että joka kausi on ennen kuin lumet on lähtenyt, niin tällä on kyllä taimenta tullut. Harmi vaan, että 1 on enää pakissa. Pitäisi sitoa lisää. Jatketaan hommia. Perhokausi on avattu tälle vuoteen 2017 ja tästä se lähtee sitten kalastuskesään, että on kyllä taas hieno homma, kun päässyt niin sanotusti perhotiima päässyt tyydyttämään tänne joelle, että on tää vaan hienoa hommaa. Ja vielä kaiken lisäksi kun hieno luonnon taimen tuli tuossa kaupan tekijäisiksi, niin mikä se hienompaa, että nyt vaan pitää alkaa ruveta ensi kauden reissuja suunnittelemaan, että vähän Finnmarkki niin sanotusti meitä kiinnostaisi tällä hetkellä. Katsotaan minne lähdetään ja ketä meitä lähtee. Videoita on tulossa kesän matkalla, että se on ainakin varma. Perhokalastus.